muutenkin nuori puolustaja varmasti tulee olemaan yksi tämän kauden 13, kun sieltä tulee tämän kauden kotiavauksen ensimmäinen maali ja maalin tekijänä on Jenni Torkki. Hieman yllättävä laukaus, mutta sinne se menee yläkulmaan. Joo, Jenni on erittäin hanakka. Viimeinen syöttö kuitenkaan ei mene Pölläselle perille, SP Pro jälleen kääntää. Vahvasti on tullut tähän matsiin kyllä Classic. Kyllä, oikein terävästi, aivan erilaisella ilmeellä kuin Porvoossa, ja upea syöttö. Siinä Kristiina Kauppila on parhaimmillaan, hänellä on upea pelin ymmärrys ja tarjoilee kyllä aivan loistavan passin Pölläselle. Omi pistää sinne viivalle, sieltä lähtee terävä laukaus. Mäkiseltä ei kuitenkaan yllätä tällä kertaa Ira Moilasta. SP Pro lähtee toiseen suuntaan, hyvä katko jälleen Klassikilta ja sitten on paikka ja sinne se menee! Johanna Homi, joka on aloittanut tämän ottelun vahvasti, iskee ottelu 3-0 ja nyt on kyllä sellainen startti Klassikilta, että oksat pois. Kyllä, saa nähdä tuleeko jo Prolta aika lisää, että sen verran. Kuitenkin jää hieman piippuun, lähtee maalin takaa kiertämään Kauppila. Kauppila lähtee hakemaan vetopaikkaa, ei kuitenkaan onnistu, nyt pääsee keskelle ja lähtee laukomaan, löytää kuitenkin Pölläsen. Pöllänen ei onnistu ohittamaan Moilasta, Pöllänen uudestaan ja nyt onnistuu ohittamaan Moilasen. Loistava kuti takaylänurkkaa ja peli on jo 4-0. Kauppila. Joo, sieltä vaan ison tila. Sieltä vahvasti punnertaa, 15 sekuntia jäljellä ja Alisa Pöllänen on hurjassa vireessä. Se on tämän illan kolmas maali, joten hatullinen on täynnä. Joo, Pöllänen on kyllä huikea, kun se saa tuon paikan. Niin. Ja sitä kautta Klassikille avautuu tilaa. Nyt on hyvin kyllä blokkeja ottanut noin. Ai. Haapalahti ja Kujalan siskokset tämän tilanteen järjestävät ja taitaa olla nimenomaan Elina Kujala, joka tämän maalin iskee. Ja siitä tulee se SP Proon kavennusmaali, juuri kun puhuimme, että mikä siinä on, että ehkä ei saa. Torkki lähtee kotiyökkäysalueetta, tulee vahvasti, pääsee vetopaikkaan ja pistää kiepallon sinne takayläkulmaan. Loistava laukaus ja tässä kohtaa kyllä jälleen Jenni Torkki näyttää hyvää laukausta ja vahvaa nopeutta. Niin, oikeastaan kokonaisuudessaan SP Proon ykkösketju. Kyllä. On ollut se, joka on pystynyt niitä tilanteita tuonne hyökkäyspäähän tuottamaan. Nyt kuitenkin tämä kolmosketju Hietamäen johdolla tulee sinne ja pääsee laukomaan. Ja hieno harhautus ja sieltä tulee maali. Ja maalin tekijänä on Hietamäen siskoksista Mirja. Kunnossa. Ei sen pahemmin reiteen käynyt. Sanni Nieminen hassuttelee omalla alueella, oman maalin lähettyvillä ja tämä rakentuu erinomainen paikka ja sieltä se tulee. Johanna Homi iskee pallon verkkoon ja tämä on Johanna Homille jo tämän illan toinen osuma. Tuomarit vihellä, vaan antavat peli jatkua. Kauppila pelaa siihen keskelle, loistopassia. Julia Voivaliin iskee pallon maalia numeroiksi 8-2. Kyllä, sieltä Kauppila taas tuli. Yrittää pelata siihen Voivaliinille maalin eteen. Tämä ei kuitenkaan osu palloon, vaan jälleen kääntyy. Sanni Niemiseltä loistava tarautukset, pääsee erinomaiseen paikkaan ja sieltä tulee tämän illan 9. osuma Klassikille ja Sanni Niemiselle tähän iltaan ensimmäinen maali. Tämä tietynlainen terävyys näissä tilanteissa myös, että Klassik tänään oli aina tilanteessa ensimmäisenä, kun oltiin irtopalloissa, niin 1-1 kamppailu päättyi varmasti tilastollisesti Klassikille selkeästi.